homma jatkuu. Tehtiin vähän tilaa, kun loppui tila kesken kortista. Kuunnellaan taas laittomasti popedaa tässä samalla. Tai radioa siihen. Vähän pitkä pois tosta. Mennään tästä kylän halki tälleen pimeessä näin. Tai täällä mitään pimeetä on, mutta silleen kumminkin tälleen yökuvaa kylästä. Keskustasta. Ei ole varmaan kauheasti ihmisiä liikkeellä tähän aikaan. Olettaisin. Nyt pomppasee taas. Näin. Täytyy olla tollasia hidastuksia tossa. No on täällä pupitauke vielä, että siellähän ne ihmiset tähän aikaan päivästä on. Ja kokoontunut tonne, jengi juttelee. Nyt mennään eikä meinata ja ihmetellä. Tähän aikaan päivästä on nätin näköistä, kun on valoja. Ihme kyllä täällä sentään on valot vielä päällä. Kun tuo toisella puolella ei ollut kerta. Niin olin sanomassa tuossa äsken semmoista, että on 30 vuotta aikaa siitä, kun on ollut minkäänlaisia jenkin kyydissä, niin olihan se taas muistorikasta touhua tänään olla sellaisen kyydissä pitkästä aikaa. Mutta sääli, kun ei itsellä ole ja ei tule ikinä olemaan, niin täytyy sitten olla kateellisena seurailla muiden ajeluita. Siinä oli pari heppua kusella kesken kaiken tullut semmoinen olo, että täytyy päästä ja tuommoista. Kyllä, valot sentään palaa. On tääkin toisaalta tapa viettää lauantaipäivää ajella autolla ympäriinsä siellä, täällä ja tuolla. Mutta toisaalta, niin mitäs muutakasta tässä voisi oikein hirveästi tehdä, että ajellaan nyt sitten vaikka autolla. Kun tuli tää bensarohmu hirmu tankattuu tuossa, niin voi ajella taas. Sitä paitsi kyllä mä voisin ajella ihan huvikseen siellä, täällä ja tuolla, jos se vaan olisi mahdollista, mutta kun ei se aina ole mahdollista kerta kaikkiaan millään. Sieltä tulee kylän toivot. Isänmaan toivot tulee. Niitä tuli äskenkin tuolla, mutta niitä tulee näköjään lisää tossa. Toivoja. Toivo elää. Hyvissä käsissä on tulevaisuus. Kyllä, suomalainen suomalaisen tunnistaa. Kyllä. On täällä sentään jokunen ihminen, joo. Kaikennäköisillä häkkyröillä ja härveleillä liikkeellä. Nyt loppuukin sitten valot. Tai siis ne on tosta tien alkupäässä pikkasen, mutta eipä ole koko matkalle, koska mehän ollaan landella. On tästä ollut tästä puolesta vuodesta harjoitella kuvaamista ja ajamista, niin samalla niin oppinut jo aika hyvin toimii yksikätisesti, vaikka se onkin laitonta puuhaa. Mutta aina välillä siitä on kyllä etua. Niin kuin tääkin, että voidaan ottaa niin kuin oikealla kädellä pitkät vaihtaa pois, niin se ei olisi varmaan tullut kuuloonkaan tuossa vielä puoli vuotta sitten, mutta nyt se tulee kuuloon sekin homma. Pystyy ohjaa sillä yhdellä ja vaihtaa vaihteet, eli kaikkea kolmea yhtä aikaa. Miksiköhän vataseksi sitä vielä tässä pystyykään muotoutumaan ennen pitkään? Voi olla, että käy näinkin. Tai sitten tosiaan ajaa jonkun päälle jossain kohtaa ja saa syytteen kuolemantuottamuksesta jotain vastaavaa. Mutta eihän siinäkään sit mitään, sitähän se vaan on voi voi. Että mitäs läksit ja nyt muuten sitten ei olekaan enää mitään muuta kuin pimeetä. Nyt täytyisi pistää nää, kun täällä on näin naks, kun täällä on hirveästi noita peuroja tällä tien varressa, niin täytyypä laittaa sitten vähän valoa, ettei tuu ylläreitä. Hauskoja pikku ylläreitä täällä matkan varrella. Kai se mitä auto, jos se loikkasee tuosta eteen, niin sitten se taas loikkasee ja sitten saadaan lihaa ja vakuutusyhtiö saa ihmeen aiheita taas, että mikä se nyt tällä kertaa kävi.
että minkäs päälle sä ajoit tällä kertaa tällä värkillä. Tai millä sä ajoit tätä päin tällä kertaa, niin kuin viimeksi kävi, että toisella toista päin. Hiton noloa sekin muuten, kun ajattelee, että ajaa niin sanotusti omalla toista niin sanotusti omaa päin, niin se on aika noloa. Mutta eihän siinäkään sitten. Asia hoitui parhain päin ja tämä tuli korjatuksi ja toinen nyt ei tullut korjatuksi ja bonukset meni, mutta pääasia se, että tässä ei ole nyt sitten mitään vikaa. Paitsi vikaahan tässä on. Ja kauheasti. Mut. Mennään ihan rauhassa. Tässä niitä vasta alkaa tullakin sitten tällä metsäosuudella. Jos täällä jotain loikkaa, niin se tapahtuu sitten kohta. Suomipopista sen takia, kun siellä tulee nyt tuommoisia biisejä, mitkä tuntee, niin ne oppii tuntee, kun ne tulee niin useasti. Niin ja kun tosiaan vaan suomeksi, niin osaa sitten tehdäkin niiden suhteen jotain, että ymmärtää, mitä niissä lauletaan. Ja osaa jopa huutaa itse mukana useimmissa niistä, niin se on kauhean kätevää. Siellä on jonkun silmät tuolla. Tuolla pimeässä. Onko asia joku silmät vai onko siellä joku ihminen kenties. Noin, päästiin jopa pihaan yhdellä kädellä. Kukas se siellä on? Vedetäänkö päin tosta ohi menne? Tuks. Ei sentää. Ei viitti kuitenkaan. Noi. Jees. Semmosta. Lopetetaan tähän kohtaan tänään.